Selvä. No niin. Tässä on nyt tämmönen testi menossa. Esa on saanut eskimoystävältään tämmösen aidon eskimomelan, joka on poikkeuksellisesti tämmönen lätty, vähän niinku laudan kappale. Ja mä vähän pelkään, että miten tän kanssa käy eskimo. Se selviää kokeilemalla. Tuossa on katsojille tiedoksi, tässä ei ole mitään vaaraa. Esa on tuossa kokenut meloja varmistamassa, että kaikki on turvallista. Eli eikä muuta kuin meloksi. Täytyy vielä treenata, että pääsee siihen, mitä joskus osannut.